Puhutaan tänään taas kuvauskalustosta ja nimenomaan gimbaaleista. Morris, morris. Tässä taas videoneuvos, joka auttaa sinua tavoittamaan yleisössä ja menestymään YouTubessa. Ja jos sä teet videoita, mutta et ole vielä kanavaa tilannut, niin nyt olisi hyvä aika tehdä se. Tällä kanavalla paitsi jaetaan vinkkejä videon tekoon, niin myöskin puhutaan laitteista. Tänään puhutaan gimbaaleista, unboxataan tämmöinen Vejutekin VG2 gimbaali, katsotaan mikä se on niin laitteena ja puhutaan yleisemminkin mitä näillä gimbaaleilla ylipäätään tehdään ja onko ne sen väärtejä. Ja totta kai me käydään myöskin ihan käytännössä kokeilemassa, kuinka tämä pelaa. Mutta lyhyesti sanottuna gimbaali on siis tämmöinen elektroninen laite, joka kiinnitetään kameraan ja se vakauttaa sitä kameran liikettä, kameran kuvaa kaikkien kolmen akselin suhteen. Mutta lähdetään liikkeelle ja katsoa, mitä tämmöisessä Vejutek VG2 gimbaalissa tulee mukana. Eli muovit pois pakasista ja työnnetään laatikko auki. Ihan tyylikkään näköinen laatikko. Sieltä tulee käyttöohjeita, takuukorttia ja itse gimbaali tämmöisessä roskeveden kestävässä pehmeässä pussukassa. Tämän pussin kun aukaisee, niin täällä on sitten USB-johto, kiinnike GoPro Hero Session kameroille, GoPron jalusta sovite ja sitten itse laite. Aika painavan tuntunen näin niin kuin ensi kosketuksella. 265 grammaa on spekseissä ilmoitettu painoksi ja onhan se tietysti yli 4 kilo. Yksi käyttökytkin, merkkivalo, jalatausportti USBin kautta. Ihan ensimmäiseksi tämä siis pitää ladata. Akun kestoksi luvataan 2,5 tuntia yhdellä latauksella. Sitten tässä on tämmöinen muovinen klipsi, jolla tämä on lukittu paikalleen. Sen kun ottaa pois, niin tämä pääsee heilahtamaan. Eli tämä valkoinen pötikkä tässä nyt markkeeraa sitä meitin GoPro-kameraa. Laitetaan nyt siihen kamera kiinni, niin saadaan vähän paremmin kuvaa, mitä se tekee. Sitten vaan virta päälle laitteeseen. Se tuli henkiin ja rupesi heti vakauttamaan kameraa, eli siellä on kolme sähkömoottoria, jotka huolehtii siitä, että kameran liikkeet pysyy pehmosina ja vaikka tämä meidän gimbaali, tämä kiintopiste kääntyilee, niin kameran katselukulma muuttuu vakaasti. Tässä on tietysti sitten eri moodeja, eli mitkä kaikki akselit on vakautettu ja esimerkiksi me saadaan siten, että tuo etulenssi lähteekin kääntyyn ylös-alas suunnassa, mutta muuten se vakauttaa ihan niin kuin ennenkin. Täältä löytyy myöskin esimerkiksi hyperlapse-moodi, että sä voit ohjelmoida kännykkäappilla, mistä kulmasta mihin kulmaan se lähtee liikkuun tietyssä ajassa ja tavallaan ottaa timelapse-tyyppistä kuvaa. Eli sä saat ikään kuin liikkuvaa timelapsea tämän avulla kuvattua. Gimbaaleja tietysti on tehty monenlaisia, on tehty kännykälle, on tehty järkkärille. Tämä nimenomainen laite on tehty tuollaiselle GoPro-malliselle action-kämeille. Ja niitä tietysti voi kiinnittää minkä tahansa jalustaan tai selfie-tikkuun tai mihinkä. Tämä tuote on nimeltänsä VG2, viittaa siihen, että on wearable gimbal kyseessä. Eli ajatuksena juuri kun action-kämeen kerran sopii, niin laittaa vaikka kypärään tai valjaisiin tai skeittilautaan tai mihin. Tässäkin mallissa löytyy kahdelta kantilta tuo 1/4 tuuman jalustakierre, niin voi sitten tilanteen mukaan soveltaa, että mihin asentoon sen asentaa. Ja mutta kyllähän tuo paino jo vähän sitä rajoittaa, ettei sitä nyt ihan mihin vaan pysty heppoisella remmillä laittamaan. Mutta nyt, eikö se pistetä, että valjaisiin kiinni ja lähdetään pyörällä kokeilemaan, minkälainen vaikutus tällä käytännössä on?
Että näin, siitä voi kukin sitten vetää omat johtopäätöksensä, että mikä on sen kimpalin merkitys. Tuossa kun ei ollut kuvavakoutusta siinä alussa päällä, niin sehän oli ihan päivän selvä tärinä, että hävisi tyystin. Mutta sitten kun se kuvavakoutus laitettiin siihen kameraan, niin sitten se ero ei ollutkaan enää niin selkeä. Sellaisissa pahimmissa rytinäkohdissa sen eron vielä huomasi. Toki on sanottava, että silloin kun sä pistät sitä kamerasta sen kuvavakautuksen päälle, niin silloinhan kuva-ala pienenee, eli se ottaa ne kuvan reunat käyttöön siihen, että hän pystyy niitä freimejä vähän sorteeraamaan uudella lailla. Ja silloin kun sä kuvat kimpaalilla, niin silloin sä tietysti saat täyden kuva-alan käyttöön. Tämmöinen laite on Fejutekin VG2 kimpaali. Roskevesi suojattu, uskaltaa kuulemma vähän aikaa käyttää jopa matalassa vedessä veden alla. Eli ihan laadukkaasti tehty. Hintaluokaltahan tämä on semmoinen keskikastin laite, $200. Eli varmaan ihan hyvä vastine sille rahalle. Kiitos kun katselit tämän videon. Pistä peukku ylös, jos tykkäsit, ja nähdään taas ensi videolla. Moi moi!